Muumilaaksossa oli rauhallinen ja kaunis kesäinen päivä. Oli niin rauhallista, että varmaan kaikki nukkuivat krapuloissaan kotonaan. Paitsi Muumipeikko, joka juoksee kuin kiimainen virtahepo. Odota läskipää. Ai jaa, näköjään pikkuhorokin on hereillä. Ovatko ne valmiita? Mitkä? Pannukakut. Ei nää vielä ole, joten voit painua vittuun siitä jankuttamasta. Mulla on nälkä. Mene vaikka syömään jäniksen paskoja. Onko pannukakut valmiita? Helvetin helvetti, kun mä en osaa tehdä tätä. Älä itke niisku, veliseni. Saatana, mä en ikinä onnistu. Mulla taitaa olla nupissa vikaa. Ei sinussa ole mitään vikaa. Olet todella viisas. Ja paskat. Sinusta tulee vielä todella kuuluisa keksijä ja sinua kunnioitetaan ympäri maailmaa. Minusta ei tule mitään. Olen niin paska kaikessa. Käyppäs suora sanomassa muille, että nää on valmiita. Selvä on läskitynnyri. Vittu, minä en ole mikään läski. Läskihän sinä olet. Älä itke niiskuneiti. Ei se ole sinun vika, jos niiskua vituttaa. No minun syy se on. Niisku ei jaksa katella tällaista läskiä. Siinä sä oot oikeassa. Otatko sä niiskuneiti pannukakkua? Oi kiitos, otan muumimamma. Käyppäs homo hakemassa isäs. Se taitaa runkata ylhäällä. Okei, mamma. Lopeta se iniseminen. Vittu, kun nyt ei keksi mitään tarinaa, mitä mä kirjoittaisin. Alkaa perkele aiheet loppumaan kesken. Vitut, mä mitään kirjoita. Pitäiskö sitä lähteä viihteelle ja unohtaa noi vitun runot vähäksi aikaa? Sisään. Pappa. Mitä nyt, Muumipeikko? Tule syömään pannukakkuja meidän kanssamme. Hyi vittu, en minä taida tulla syömään niitä paskoja. Ei sitten. Tulen myöhemmin. Asia harvinaisen selvä, pappa. Odota, Muumi, minä tulen. Oli oikein hyvä, muumimamma. Mä menen nyt. Mä tulen mukaan. Vitut, sä tule. Mene nuuskamuikkusen kanssa. Se voi olla vaarallista. Hei, nuuskamuikkunen. Kato, kyrpänaamakin on noussut ylös. Saatana, kun aina saa otella sua kauan. Varmaan veivasit tattia kotonas fucking fat ass. Kuulitko sä, mitä mä sanoin sulle? Seuraavalla kerralla mä en odota sua, vitun rasvapalli. Mennään, Muumipeikko. Pidä se turpas kiinni. Äläkä vittuile mulle mokoma nuuskavittu. Älä ota ittees. Kato, ketä tuolta tulee. Tuonne ylös meidän olisi kiivettävä apinat. Minä en ikinä kiipeä tuonne. Minä kiipeän. Älä mene, sinä voit pudota alas. Jääkää te pelkurit sitten tänne alas. Mitä te nyt ylipäänsä lähitte mukaan? En minä tiennyt, että meidän pitää kiivetä. Ole huora hiljaa sitten siinä. Olette kyllä rohkeita, jos kiipeätte. Minä olen kiipeillyt ennenkin. Minä ainakin menen nyt. Tuletko sä Nips mukaan? Minä jään vahtimaan näitä tyttöjä tänne. Pelkuri. Turpa kiinni, läskipää. Minä jään mieluummin nussimaan niiskuneitiä. Kylläpä on pimeää. Mennään sisään.
Minä en uskalla mennä tonne. Ei mennä sinne, voidaan me naida täällä päivän valossakin. Hyi vittu, mä en ainakaan halua nähdä sun limaista mulukkua. Minä en anna kellekään. Vitun tuohivittu pihtari. Minne me nyt menemme? Tule tätä tietä Muumipeikko. Vau kun on hienoja näkinkenkiä, näistä vois saada paljon rahaa jos mä möisin nää. Mitä vittua sä siellä teet? Minä aion mennä tuonne luolaan. Älä vitussa mene, se voi olla liian vaarallista. Huhu onko täällä kettää? Tulkaa lähemmäksi sieltä. Pidä sinä akka se turpas kiinni. Älä sä munapää kovistele siellä. Hyvä on, me tulemme. Mene sä ihrakasa ensiksi, mä tulen perässä. Minua pelottaa. Turpa kiinni, sinun on ihan turha pelätä kun minä oon tässä. Saakelin pikkumyy missä sä oikein luuraat. Lopeta tuo tai mulla tulee paskat housuun. Eihän sulla edes ole housuja vitun tohelo. Nyt se turpa kiinni tai pieksin sut huora. Olkaa hiljaa. Minä kuulen jotain. Minäkin kuulen jotain. Pidä mammuutti se turpas kiinni. Yrität vain pelotella minua vitun kääpiölutka. Ehkä se on Muumipeikko joka on jäänyt munastaan kiinni kallioiden väliin ja nyt se rääkyy tuolla. Ei tuo kuulosta Muumipeikolta. Sen täytyy olla joku muu. Ei pikkumyy älä mene sinne se voi olla hirviö. Mene nyt läski. Onko se kiinni? Joo meetkö sä ensin? Menen. Ole varovainen läskiperse. Minä olen. Jäikö läski maahan kiinni? Kannattais laihduttaa sotanorsu. Vittu sä oot painava muumi. Turpa kiinni nuuskapalli. Taivas varjele mitä sieltä tulee! Muumi, oletko sä kunnossa? Hei Muumipeikko. Vastaa mulle. En tiedä. Perseeseen sattuu kovasti. Ai. Kuka se rääkös niin pahasti? Se saatanan tohelo hemuli nukku täällä. Ai hemulliko? Saatana ku ei saa nukkuakaan rauhassa. Turpa kiinni vitun fosiili. Minä en tiennyt et sä olit täällä. Mitä sä apina siinä rupeat isottelemaan mulle, lyön sua turpiin. Et sä transu mulle pärjää. On se kun vanhaa miestä ruvetaan kiusaamaan, ei mitään tapoja. Me kotiin inisemään vitun rumilus. Ei mulla kohta ole enää kotia. Olen ottanut lainaa jotta saisin ostettua viinaa, huumeita ynnä muuta paskaa. Laitoitko talosi pantiksi? Kyllä minä niin menin tekemään. Lopeta nyt helvetti tuo iniseminen ja painu vittuun siitä. Älä sinä huoran pentu siinä kovistele mulle. Sinä paskoit vielä housuus kun minä nainakka ensimmäisen kerran. Talo menee alta ja rahat loppuu. Voi helvetin helvetti. Väkin niin kippeä kuin krapula. Nyt minä ymmärrän. Hemuli onkin täysalkkis, jolla on korvien välissä vikaa ja joka käyttää hametta. Olet säälittävä tapaus, herra Hemuli. Haukkukaa vain minua, minä olen paska. Ole hiljaa ja ryhdistäydy. Mennään ulos täältä hikisestä luolasta. Olet oikeassa muumi.